Kun mä mietin omia aktiiviaikoja, niin kauden ensimmäiset testit oli aina tärkeitä. Piti saada auto heti kohdalleen niin joustuksen, ajettavuuden kuin kaikkien muidenkin säätöjen osalta, että heti kauden ensimmäisestä kilpailusta tuli menestystä. Monena vuonna ne ensitestit tehtiin täällä Mäntyharjulla. Nyt ollaan tutuissa samoissa maisemissa kokeilemassa, miltä uusi Opel Grandland tuntuu. Mikä tekee hyvän ralliauton? Hyvät ajo-ominaisuudet, vakaa käytös, hyvät istuimet, koska autossa istutaan pitkiä aikoja, pimeällä, hyvät ajovalot ja totta kai nelivedosta ei haittaa, kun haetaan maksimaalista kiihdytystä. Grandlandin ohjaus tuntuu kyllä hyvältä ja tunnokkaalta. Tää kelpaisi mun ralliautonkin. Grandlandin sähköversiossa on ralliteknologiaa sisältävät FSD-iskunvaimentimet. Ne suodattavat tien epätasaisuuksia ja takaavat silti urheilullisen ajonautinnon. Hyvin kontrolloitu joustus takaa sen, ettei auto kallistu liikaa mutkaisillakaan teillä. Korkea maavara varmistaa myös sen, ettei pohja asu kiinni kuoppaisilla mökkiteilläkään. Tässä onkin tiessä hyvä nyppylä. Kokeillaanko kuinka pitkälle Grandland hyppää. Ralliautossa on oltava hyvät ajovalot, jotta saadaan kuljettajalle aikaa reagoida tuleviin tilanteisiin. Tämä on tärkeää myös tieliikenteessä. Grandlandissa onkin autolla mittapuulla mitattuna yhdet edistyksellisimmät ajovalot. Matriisivalojen kuva voidaan rajata ultra tarkasti, kun vastaan tulee toinen auto. Näin ollen muu ympäristö pysyy erittäin kirkkaana vaativissakin olosuhteissa. Hyvät istuimet on ralliautossa ehdottoman tärkeät. Ne suojaa sua iskuilta ja pitää sut vireänä koko rallipäivän. Sama pätee myös Grandlandiin. Hyvät istuimet takaavat hyvän vireystilan ja turvallisen matkan perille. Monipuoliset istuinsäädöt tarjoavat kaikille kuljettajille hyvän ajoaseman. Ralliautoa pitää ajaa siirtymätkin pelttorit korvilla. Tää Grandland on kyllä niin hiljainen, että nää voi hyvin heittää pois. Nämä ohjaamon pelkistetyt ja helppokäyttöiset kytkimet ja näytöt on rallikuskin mieleen. Tärkeimmille toiminnoille löytyy fyysiset näppäimet, näin ollen kuljettajan fokus säilyy tiessä eikä valikoiden selaamisessa. Grandland GSE-malli tulee tarjolle tehokkaana nelivetona vaativampaakin menotarpeeseen. Liikkeelle lähdöt sujuvat stressittömästi ja voi sitten väliin pitää vähän hauskaa. Etuvetoisenakin Grandland on turvallisempi vaihtoehto kuin monet takavetoiset kilpailijat. Kovaa pohja-aikaan tarvitaan hyvä vetopito mutkista ulos lähdettäessä. Siihen neliveto on yliveto.